Moro moro! Nyt olisi Finmaster 6100 Royal OC myynnissä, eli tämmönen open cabin, eli on katto ja sitten on pressu. Kone tossa Yamaha 115 heppanen 4-tahti ja hyvin huollettu ja ajettu vähän alle 600 tuntia. Tossa on trimmilevyt ja noin kaiku. Perässä on iso tämmönen U-kulmasohva. Näyttää paremmalta tietysti kun on noin patjat laitettu, mutta mä nyt näytän nämä tilat tässä. Niin. Täällä alhaalla on tankki ja siinä on muuten toi trimmilevyn hydrauliikka ja tossa on myös toi vedenerotin ja bensaerotin ja tossa on, tai suodatin ja tossa on akkujärjestelmä, 2 akkujärjestelmä. Tuolla on sitten vettä tonne vesihanalle ja myös toi valopetroli tolle vallaksen keittimellä tai lämmittimellä. Ja sit mä oon saanut tähän kans laitettu jääkaapin. Just mahtuu tänne, mutta siihen mahtuu aika paljon tavaraa ja tähänkin saa, jos haluaa ottaa mukaan, niin se on suht kevyt, niin tossa on pari kappaletta Makita-akkua saa tohon laitettua. Täältä näyttää tää, tossa on toi virtakatkaisija ja toi U-sohva on tämmönen. Sitten täältä alhaalta löytyy säilytystilaa kans. Tossa on noin levyt, jotka menevät tähän perään, että jos haluaa laittaa sen niinku sängyksi tai muuten vaan ottaa aurinkoon, niin se menee niinku noin 2 levyt menee tähän. Ja sit noin patjat sinne, niin sit saa ne laitettua. Noin näyttää sen samalla. Täältä alhaalta löytyy, nyt se on varmaan vähän vaikea ottaa, mutta koitetaan. Täällä on toi pöydän jalusta ja sit se itse pöytä on aika fiksusti laitettu tohon kiinni, niin se löytyy tuolta. No, muutenkin saa paljon tavaraa sinne, jos haluaa. Sitten täälläkin niin kuskin paikalla, täältäkin on aika paljon säilytystilaa ja toisella puolellakin on, siihen saa nyt mitä haluaa. Ja sitten tässä mun vieressä on tämmönen pieni kaappi. Tossa mulla on nyt se yksi patja, mikä menee tohon sänkyyn. Siihen voi laittaa muutakin tietysti. Laitetaan se kiinni. Noin. Niin, no mennään tähänkin. Tässä on potta löytyy tuolta. Siihen pääsee. Ja muutenkin no tässä mulla on ollut nämä pelastusliivit. Sielläkin on aika paljon tilaa. Ja no sit pääsee läpi tälle fiksusti kulkemaan. Ja täälläkin on aika paljon säilytystilaa. Ei ole vaan niinku köydet täällä, vaan mulla oikeesti tulee aika ruman näköistä täällä, mutta 4 fendareita tai leputtajia löytyy tuolta, että ne mahtuu hyvin. Jeps, no jos mä nyt muuten näytän tämän veneen, niin tossa on kattoluukkukin ja valo ylhäällä ja pyyhkijät molemmilla puolilla. Tästä nyt pääsee helposti ylös alas ja maihin. Sitten tässä on tää pelkäjän paikka, niin jos sen laittaa eteenpäin noin, niin sit, no tohon saa niinku tavaraa laitettu, ruoka ynnä muuta ja tossa on vesihana ja allas ja tää niinku puhaltaa lämmintä ilmaa, jos on tässä asennossa ja jos sä avaat sen, niin sit sä saat keittää jotain. Täälläkin on jotain tilaa, kattiloita ja muuta saa sinne ja toisella puolella on kans aika paljon tilaa, mihin nyt saa itse laittanut kaasuja ja kertakäyttä astioita sinne. Ja tässä on tää kuskin paikka, mittaristo ja Reimariinin navigaattori ja plotteri ja kaukohallintalaite ja noin trimmilevyt ja muutenkin nämä napit, mitä nyt tässä kuuluu olla. Mutta joo, täällä tämmönen nopea intro, kun mä nyt ajattelen vaan näyttää kaikki säilytystilat ja miltä tää vene näyttää. Niin. Nyt on tyynyt tai patjat laitettu ja aika reilun kokoinen U-kulma tässä.
mä nyt pistin kaikki tonne eteen, että näkee se tila silloin kun menee nukkumaan, että miten sen laittaa. Tommonen. Yksi lisäys tähän vielä, että tää takaosan saa helposti pois ja sitten se on periaatteessa melkein cabin vene hyvin toimia. Noi sivutkin saa erikseen pois ja sitten vieläkin tää kattokin, vaikka mä en ole koskaan ottanut sen pois, mutta jos oikeasti haluaa ottaa aurinkoa, sit saa sen pois. Mutta todella hyvin niin katettu ja toimii, vaikka on huonommat kelit, niin fiksu vene täytyy sanoa.